Arto Antturin kirjasta Syvistä vesistä valoon. Rukousmietiskelyjä psalmitekstien äärellä. Psalmi 18. Kutsu Jumalan valtakuntaan. Laulun johtajalle. Herran palvelijan Daavidin psalmi. Tämän Daavid lauloi Herralle sen jälkeen, kun Herra oli pelastanut hänet Saulin ja kaikkien vihollisten käsistä. Minä rakastan sinua, Herra, sinä olet minun voimani. Korkeudestaan hän ojensi kätensä ja tarttui minuun. Hän veti minut ylös syvistä vesistä. Hän vapautti minut vihollisten väkevistä käsistä, vihamiehistäni, jotka olivat minua vahvemmat. He kävivät kimppuuni onnettomuuteni hetkellä, mutta tuekseni tuli Herra. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen, sillä hän oli mieltynyt minuun. Herra, sinä olet uskollinen uskollisille. Vilpitöntä kohtaan sinä olet vilpitön. Puhtaat ovat tekosi puhdasta kohtaan, mutta kieron sinä johdat harhaan. Nöyrät sinä pelastat, mutta ylpeyden katseen painat alas. Sinä, Herra, sytytät minun lamppuni. Sinä, Jumala, tuot pimeyteeni valon. Siksi kiitän kansojen keskellä sinua, Herra. Laulan kiitosta sinun nimellesi. Sinä teet voittoisaksi kansasi kuninkaan. Sinä olet uskollinen sille, jonka olet voidellut, Daavidille ja hänen suvulleen, nyt ja aina. Jeesus esitti seuraajilleen kutsun Jumalan valtakuntaan. Kutsu oli konkreettinen, koska siihen pystyi vastaamaan konkreettisesti jaloilla, lähtemällä seuraamaan. Kristillinen kirkko on esittänyt samaa kutsua alusta lähtien, yrittäen aina uudestaan kertoa, mitä Jeesuksen seuraaminen tarkoittaa nyt. Ei ole mikään ihme, että kutsun mukana tulee vuosisataisen teologian painolasti, jota voi olla vaikea ymmärtää. Kristityt ovat joskus kiivaasti eri mieltä, millä tavalla tämä kutsu on sopivaa esittää tai miten Jumalan valtakuntaan tullaan sisälle. Tästä kaikesta tietoisena voi tuntua lattealta puhua niin yksinkertaisesta ja arkisesta asiasta kuin kutsumuksesta. Siitä kuitenkin useimpien meidän elämässä on jatkuvasti kysymys. Mikä on minun kutsumukseni tänään ja miten se liittyy Jumalan valtakuntaan? Psalmista 18 on valittu laulettavaksi yhteensä 8 kirkkovuoden teemaan sopivaa jaetta. Ne antavat vain pienen aavistuksen koko psalmin tunnelmasta ja tähtäyspisteestä. Muodoltaan psalmi 18 on yksilön kiitospsalmi, jolla on vahva kansallinen ja maailmanlaajuinen ulottuvuus. Päälle kirjoitus kertoo sen, minkä loppujae 51 vahvistaa. Psalmi on luettava kuninkaan kiitosrukouksena. Psalmi löytyy lähes sanasta sanaan myös 2. Samuelin kirjan 22. luvusta, jossa se sijoittuu Daavidin valtaannousun ja vallanperimyksen taitekohtaan. Jeesuksen seuraaminen lähtee liikkeelle alhaalta. Sen alkuvoimana on Jumalan käsi, joka tarttuu ja ottaa. Hebreankielinen ilmaisu veti ylös esiintyy Vanhassa testamentissa vain kerran muualla, 2. Mooseksen kirjan 2. luvun 10. jakeessa. Sen edellä kerrotaan, kuinka pieni poikalapsi oli jätetty kaislakorissa virran vietäväksi. Vauvan pelasti virrasta Faaraon tytär. Hän veti ylös Maashaa ja antoi lapselle nimen Moshe, Mooses. Jumalan pelastustyö lähti liikkeelle virran vietäväksi jätetystä pienestä vauvasta. Voiko sen surkeampaa, pienempää, toivottomampaa alkua olla millekään suunnitelmalle? Sitten tulee Jumalan käsi.
Mutta huomaatko, minkälaisen muodon Jumalan käsi saa? Jumalan kätenä toimi Faaraon tyttären palvelijattaren käsi. Jumalan käsi on joskus yllättävän näköinen. Vihamiehistä sanotaan, ne ovat minua vahvemmat ja käyvät kimppuuni juuri silloin, kun minulla on vaikeaa. Kuka on se vihamies, joka on A. sinua vahvempi ja B. käy kimppuusi, kun olet heikoilla? Sellaisesta vihollisesta, jonka kykenee itse torjumaan, ei tarvitse olla kovin huolissaan. Mutta siitä vihollisesta, joka saa uskon horjumaan, joka tekee elämästä tarkoituksettoman ja merkityksettömän, siitä pitää huolestua. Uskon sielun vihollisen olemassaoloon, vaikka en ryhdy spekuloimaan sen hahmolla. Sielun vihollinen on se, joka käyttää ihmisen sielua, mieltä, ajatusmaailmaa. Se tarttuu ajatuksiini ja kääntää ne itseäni vastaan. Joskus se esiintyy kauhean hurskaana ja esittää hyviä perusteluja, osoittaen hyviä syitä luopua toivosta, antaa periksi, olla välittämättä, kääntää selkänsä. Valitettavan usein sielun vihollisen suunnitelma onnistuu. Pidämme ajatuksia, joihin se on meidät kietonut ominamme, ja suutumme, kun tulee joku, joka haluaa vapauttaa meidät niistä. Ja vapauttaja tulee. Jeesus puhuu meidän sielullemme ja sydämellemme toisella tavalla. Hän puhuu niin kuin rammalle, nouse ja kävele. Se on mahdollista. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Hän avasi minulle tien ja päästi minut vapauteen, sillä hän on mieltynyt minuun. Vapauttaja puhuu mieltymyksestä sinuun. On opittava kuuntelemaan vapahtajan ääntä. Jakeissa 26, 27 ja 28 on 3 Jumalan valtakunnan kansalaisen nimitystä. Uskollinen, vilpitön ja puhdas. Nämä sanat voi ottaa sydämeen ja pitää niitä aarteinaan. Niistä ei tarvitse luopua, kun vihollinen ilkkuu ja sanoo, että ne eivät pidä paikkaansa, että et ole sellainen. Ole uskollinen sille liitolle, johon sinut on otettu. Pyri vilpittömyyteen toimissasi ja pue yllesi Kristuksen puhtaus silloin, kun omat vaatteesi likaantuvat. Lopuksi on vielä muistutus, varo kieroilua. Älä tule omissa silmissäsi viisaaksi, se ei kannata. Nöyrät sinä pelastat, mutta ylpeiden katseen painat alas. Rukoilijalla on pimeys, mutta hänellä on myös lamppu. Jumalalla on valo. Sinun sanasi on lamppu, valon minun askeleillani. Pysy kiinni Jumalan sanassa. Lue sitä. Mietiskele sitä. Sytytä kynttilä, kun luet. Pidä lamppu palamassa. Rukoilemme. Jeesus, tartu minuun ja nosta minut ylös. Vaivun niin helposti epätoivoon, kun asiat eivät mene toivomallani tavalla. Avaa sydämeni kuuntelemaan sinun ääntäsi, että saan uskon ja luottamuksen takaisin. Sytytä lamppuni, vahvista liittosi, johdata seuraava askeleeni. Aamen.